Medeissä otetaan radalle 379 keskikokeneilla koira 8 ja Senni Aaltonen Kirkkonummen kennel. Kerho valmistautuu 380. 382 ja ja minijäkisassa starttivuoro on numerolla 326, Shetlandin lammaskoira Jay ja Martta Mil Virosta. Valmistautuu 327, Lucy 328, Frey ja 330, Flow. Menijäkisassa lähtövuoro on numerolla 390, espanjalaisikoira ja Kirsi-Maria Ikkinen Moukola Pirkuista. Valmistautuu 391 Tiki ja 392 Niki. Mineissä starttivuoro numero. Ha!
Yeah.